Ampu vähän liikaa ohi. Toinen kerta. Tänne sieltä. Ampu vähän liikaa ohi. Yes, self revive. Mä vähän liikaa derppasin. Niin joo, mä aikoisin virittää AK:ta, mutta mä oon todennut, että AK on pitkällä matkalla sitten aika heikko. Hei, mä pystyisin hankkimaan toisen Ei sulla ois vipata rahaa. Hetkonen, mitäkäs se... Sä mettä ja sitten panet F2, kun se sarettaa sitten. No niin, nyt lähetin... Oi vitsi, taas! Oi kakka. Oi voi. Se tulee mun päälle, ei hyvä. Mä nyt Sentrikan. Suojaa minua. Suojaa minua Sentrikan. Oi, mulla on toinen jukkernautti! Oota hetki, mä ammun sinne. Ai vitsi! Patio ei! No niin, herra jukkernautti, sä saat niin kyytiä, kun ne satas. Ikomar! No voi hyvä. Terve! Herätys! Sä olet vähän edessä. No, joutuu ampussa. Miten meiltä nyt... Onko sulla itselläs sena vai? Ei. Mitä hemmettiä? Miksi se nyt sitten ilmoittaa, että nyt on jo sentrykanit täynnä? Koska sulla on vielä sena? Ei. On. Täällä se on. Niin, mutta soolopelissäkin niitä saa 2. Niin soolopelissä. Jos on tiimissä silloin ei saa. Ai Chemical Agent? What? Nyt ne nakkelee pierokaasua meidän päälle. Terve! Oi vitsi, kun ne pirun lujaa meni. Niillä on pierokaasua. On huijaa. Näydy. Herätys! Täältä tulee kaikki. Täällä on edelleen sitä pierokaasua. Tämä ei ole Black Opsi. Ei Nova kaasua, kiitos. Joo, noilla P90 noilla ilokaasutyypeillä. Tai tää PP90M1. Niin joo. Sarjatako kerran mä saan ajatella hetkonen. Jaa, kato. Onko sulla varaa kerran sarjattaa? Ootapas. Minä annan nyt noin paljon. Kiitos. Kaikki saa se. Oi. Ai, nyt on MP7 Nyt. No kiva juttu. Pär. Aha, täälläkin päristää. Helvetti. Kaasumies, tuppas tän! Ne Herätys! näyttää kummastikin tota Tiivo. Ei, pierokaasu! Perkele. Ota, mä tuun tarjoamaan. Eihän tiedä mitään. Meni vasta kilpilön. Ja koira tulee tuosta noin. Puskassa me ladataan. Eikö siinä hampaita? Parisen kappaletta. Puskassa me Vähän lakas taas. Vähän. Kone, mitä on Hei, vielä? mä sain uuden haulikon. Yeah. Mikä se on? GSG 12. Mä päässyt muuten ostaan sen. Tulee hyvä mieli. Usein se hyvä meillä. Hetkonen. Luulisin, että tähän sais gripin, joo. Vähän muuten tähän mahtuu. Oi vitsi, Hermannit tulee taas. Auttakaa! Ai vitsi. Tää mun kippus ei yhtään reilua! Pierukasu!
Ei no pierrukasuhan äijät muuten laittaa pierrukasuansoja. Helvettiläinen. Koira perkele. Ei se ole pommi. Kiva juttu. Ai vitsi! Mä vaikka jostain karkuun. Sentry gone offline. Pärisee. Ai saata. Äkkiä haulikko kehiin. Mitä? Ei, Mikä hele se oli? helikopteri. Joo, ei mitään hätiä, mulla on tuossa self-review. Ei siinä mitään. Ai jaa, sulla oli self-revive. Joo. Ja toinen paskana. Joo, ja minä tulen sahalla riehumaan tuon toisen. Herätyy! Kuppa syttää. Tuolla. Apua, aisa! Oli. Mä petyin nyt kummasti tuohon haulikkoon. Siis mä jo luulin, että siitä olisi ollut enemmän iloa, mutta ei tapa kerrasta. Oi! Niin muuten vieläkin nuo pierukasu... Äijä laiteta... pierumiinoja. Ai niin Oikein joo, hauska. sekin vielä. Oikein hauska. Hello. Kai sitä pitää mennä tällä vielä. Mut mun pitää käydä äkkiä ostamassa armoria. Mäkin vois ostaa mun. Pam. Ais! Mikä helvetti teitä vaivaa? Niin helvetin kaukaa ampuu mut. Hei, no niin, nyt tulee parempaa asetta kehiin. Oi! Ei, mä vaihdoin väärään aseen. Pentele vie se saha tänne. Hänellä on vissi kultaiset as! Mikä se oli? Jännä juttu. Terve! Herätys! Lattais. That's all of them. Nice work, team. Joo, mä en vielä pysty sitä naatiheitintä ostamaan. Ne on ihan surket. Sentry gun ready for deployment. Mä pistän sentrikani. Mistä ihmeessä? Self-revive. Ai jaa, ne on P9 ja mykkäset ja helvettiin. Kiva juttu. Hostiles approaching your AO. Ai vitsi, mulla kyllä dörssät loppuu. Niin joo, mutta mä kävin ostamassa self-revive. No ei ihmekään, jos mulla kummasti ostaa. Herätys! Herätys! Terve! Ai sori. Terve! No ihan... Hermanni. Ei, sun takana on yksi. No näköjään oli. Siellä oli vähän muuta. Jännä juttu. Mä katsoin, että siellä sulla on vain yksi Hermanni. Pärisee! Pärisee! Näköjään. Ui, Delta Squad! Yes! Ja leveli. Nyt tarvitsen kiperästi ammuksia. Näin, ammuksia. Self-revive. Oho. Oliko sulla mitään erikoisempaa uuden vuoden? Tapahtuiko sulla erikoisempaa uutena vuotena? Niin, poltin sormet. Ei, muuten vaan poltin sormeni. Ei. Oi pei! Älä kote hiukernaatit. Nytkö tulee hiukernaatit? Hei, sulla on rahaa. Paljon. Oi jes. Ylimääräistä. Pärisee! Ei tulla pysty ampuu. Mä paskan. Tuolla on tosiaan... Sillä on riot sieltä epistä. Se huijaa. Sinä huijaa, senkin riotteri. Saatiin eka. Apua, koira! Apua. Varo! Oh god. Se räjähtää! Herätys! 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 Ei no Oi Jeesus. Oi vitsi! Terve.
What the? Täällä on Juggernauttikin! Aika just samat, mikä helvettiä siinä oli. Helve! Se pitäis saada tuolle Centuriganille. No, johon tulee silleen. Helve! Apua, laki. Jaa, Juggernautti hoidettu. Hyvä homma. Herätys! No, Herätys! All enemy contacts eliminated. Joo, haulikot ei ole tosiaankaan nyt oikein tehokkaita. riippuu mitä arkkoa käytetään. No mä itse yritin mä hankin sen justiinsa sen GSG. GSG, joka pitäisi olla ihan kuumaa kamaa, niin ei sekään auttanut. No, samalla sehän on kuin multiplayerissa. Se on muuten totta kyllä. Hemmetti kun ei saa vaddia ollenkaan, se olisi kiva sellainen tuliluikku. Be aware the tangos reported to have C4 strapped to their chest. Ui! Näetkö sinä tuon kultaisen UAVn? UAV! Mitä Kultainen UAV tuolla lentelee. Ainakin mitä mä katson. En tiedä, mutta mä sain aika ison räjän. Herätys! Se heräs. Ei! Paha voito. Mut kyllä täytyy sanoa, että kyllä tuosta... Tuolta tulee, tuostakin suunnasta tulee jengi. Terve! Terve! Moi! Eipä hei! Ei kuollu! Paha paikka. Pierugranaatti! Sitten ladataan. Noin. Hei, nyt vihdoin ja viimein mä pääsen hankkimaan tuon sen Real Shield -kuadi. Hyvä. Sitten mä hankin Body Armori. Kannattaako tähän kohtaan tulee taas... Vedä Ai tuohon ei keskelle. tullutkaan, mä jo luulin, että taas tulee joku Juggernaut-setti, mutta ei näin päässä. Delta Squad! Hetken, miksi mä painoin eskia? Miksi mä painoin eskia? Apua! Nyt sä ammut mua. Senkin. Onneksi meillä on täällä Centurigani tukena. Mä summonasin mennä kavereita. Helvet. Perkaasut! Perkaasu! Tuolla on kaikki äijät tossa. Apu. Delta Squad, kill them! Pierkaasu! Naatti oli tossa noin. Herätys! Apua! Mä meinaan kuolla. That's all of them. Nice work, team. Mä summonasin oma Delta Squadin. No niin, ja nyt otetaan Body Armor ja vielä yksi Claymore-satsi, niin on hyvää mieli. Jaha, sä sitten päätit kävellä sen. Mitä räjättekö se yhdessä Delta Squadin? Ei näkö. Pierukaasu, Herman. Ootko se siinä? Pistetään Vaikka pari sinä? tuohon. Onko? Advised heavily armored guns. Ei! No niin, mä jo ajattelin, että koska niitä tulee. Täällähän pärisee. Joo, näköjään. GIGN team outfitted with riot gear. Jaa, minä kutsuin Terve. omat Terve! tukijoukot. Terve! Centrigan tuhoa! Tuhoa Junkeri! Noniin, nyt. Jaa! Kerro teidän hetket, mä tapoin Junkeri. Nyt pamahtaa. Terve! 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 Edelleenkin. Ai, silmiarmoa. Jaha, sitten se seuraava. Äkkiä. Terve! Terve! Claymore! Terve! What? Oi, sorry! Kiitti! Kiitti! Pamahdit minun Claymoreen. Mitä hemmettiä?
Nukkuu!